No moi Liia, sä aloitit koulun tuossa vähän aika sitten. Joo. Minkä koulun sä aloitit? Se on sellainen kuin kellosetti-koulu. Jaa, mitä sä opiskelet siellä? Siellä voi opiskella kellosepäksi tai mikromekaanikoksi tai sitten erikoismyyjäksi. Mut mä opiskelen siellä mikromekaanikoksi. Okei, joo. Kuinka pitkä koulu se on? Se kestää 3 vuotta, mutta sitten on vielä mahdollista opiskella 4. vuodessa se mulla kelloseppä ja kellosepillä se mikromekaniikkapuoli. Joo. Mitä sä ajattelet, että mitä työtä sä sitten jossain vaiheessa ehkä mahdollisesti teet? En mä vielä ajatellut niin pitkälle. Mä ajattelin, että mä ekana menen sinne kouluun ja käyn harjoittelemassa mahdollisimman erilaisissa paikoissa ja silleen vähän kasvatan tietämystä siitä alasta. Niin, selvität ne mahdollisuudet. Niin. Joo. No mikä siellä sun mielestä on kiinnostavaa? No totta kai se käsillä tekeminen ja sitten mä oon aina tykännyt tehdä sellaisia tarkkoja asioita. Niin se kiinnostaa. Ja kaikenlainen suunnittelu ja sellainen pellepeloton hommat. Jaha, niin kuin siellä rehtori meille sanoi, että mikromekaniikkapuoli on sellainen pellepeloton puoli. Joo, okei. Lapseni on pellepeloton. Joo. No onko siellä... Keksijä. Onko siellä jotain semmoista, mikä niin kuin, mistä sä et ole tykännyt? Onko tullut vielä mitään? Ei. Joo. No nyt kun käytiin siellä, niin kauhean semmoinen kiva ilmapiiri siellä oli nyt, kun kaikki halusi kertoa kaikkea, niin onko se samanlaista siellä niin kuin ollut koulussakin? On kyllä. Siellä on tosi sellainen jotenkin avoin ja sellainen, niin kuin kaikki haluaa auttaa toisiaan ja opastaa ja ohjeistaa. Joo, joo. Mä kiinnitin huomiota siihen, että siellä oli tosi paljon niin kuin miehiä. Joo, oli. Osaatko sanoa prosenteissa, kuinka monta, miten se jakautuu? En kyllä, mutta kyllä varmaan lähemmäs ehkä 90% on miehiä. Joo, okei. Mitähän mä vielä osaisin kysyä sieltä? Onko jotain semmoista, mikä niinku voisi kiinnostaa muitakin? Kenelle sä suosittelet sitä? Kenelle mä suosittelen? No, sellaisille ihmisille, jotka on pitkäjänteisiä, joilla on hyvä keskittymiskyky ja kiinnostusta mekaanisiin laitteisiin, kelloihin, sellaisiin asioihin. Ja sellaisille, jotka haluaa haastaa itseään ja oppia uutta. Joo. No viimeinen kysymys vielä, niin miten sinne kouluun haetaan, jos joku haluaa mennä, niin mitä kautta? Siellä järjestetään sellaiset 2-päiväiset pääsykokeet aina kesällä. Se on sellaisen psykologitiimin päämäärän järjestämä. Ja siellä on kaikenlaisia niin kuin, matemaattisia kysymyksiä ja sitten ihan niin kuin, psykologiset testit, psykologin haastattelu, koulun rehtorin tai apulaisrehtorin haastattelu. Ja sitten siellä on erilaisia sellaisia kätevyyskokeita, mitä sitten tai niistä annetaan arvosana joku pistemäärä. Meillä oli sellainen kätevyyskoe, missä piti vähän viilata. Jaha. Joo, kiitos haastattelusta.